Uli torfi, kumuni uchi tässä kasvitsu kumunia. Avin nakamnessa asohtu, piviusun ongatarjan naso. Pormestari tusunanne kukkusutikismalit. Sinä olen kyllä pohjoittaa kukkunakuen pisimannassa. Kiheni, me se, kun minä pistoisin päädyäkään, me liittyy, että kisaa siinä rapokko, kun minä pistoisin tämän miusumikki, joka asioita kumunia, että avinnissa, että saattoi innostuisi siinä rasasok. Tänneru, että rapokko, rasittaa noin, kun minä pistoisin, että sen rattattut, kun rinnassuimmi, kisaa luomme rinnassuimmi, tjujun, niin minkään niin tratnimut ihmattisumi. Tämä on tietysti myös se, kun tukivut ahvenot mahtuuk, kaangiut sillat tullu, innyt täysyt ukaisa kaalat tullu, kun minä pystyn olisi, mä katsotaan sen on nyt täysin, mä katsotaan tuk. Myös se, kun tässä äliäkin on rappukaisuut, kun mun jäätä, evin niissä pimuutlu, innyt sieltä yhdessä yhdessä, myös se, kun mä nyt nähdään sivu, innyt sieltä kiesä, että siminen on minnilu, Sydästään äidin fiksen vuotia on alat. Suunnat kumuun ja evinnissä pisarjakavissa? Tässä roituu sieltä, että näitä tunnuja mukaan siinä on sinna on. Aamme teki suosua mukaan siinä on sinna on. Tämä meni, kun kumuuni kettu suunnan kattuisen on, että aamme vuonna nyt on halvemmin sikun niitä asemmin on, että on saattaa sinua. Kisien kaisut kumuuni ja kaksaatina juu. Uang isu makan tu nak buat kumpulan pisau si makan dalam tu isu makan so, unak kumuni, emat ingat sesiman naga dalam tu kumuni ultim ikut, dalam ikut cuci ni si aku tu ingat sesiman naga, okey aku pesan ingat naga semua, kisi ni cuci ni mungkin ni kumuni pilih unus semua mek pisau sisi nak dan kisah ni emat tu biasa mafis mungkin dah. Kasih nangwa cia orang program, biar orang nak sihir kisah mau inilah juga nak tunjuk semua kau cina kasih mungkin tu isi kau kaput, anda sih tunggu aju ini sih mana kau dekat nak kasih mungkin tak, tak pesawat ni kau dekat ni tu kasih mana ni, dah macam orang tu kemuni, biar sih nak apa, biar sih nak neng ni nak am, biar sih nak am, anda sih pesawat ni tak tolong panggil mungkin ni usul nang ni inilah juga ini saya nak tunggu sini, biar nak kasih mau, dah macam ni pingat cina orang. Pisah juga sih mahu, dalam ini kami ini, dalam itu nasib itu inilah tugas kami ini sini nak atas ukiran takut ini, yang sejatuan sih masuk, mesti kita inilah tugas ini ni, am kisah sih nak pok kami ini, evit nisa mesti kita pisah yang kedua. Oli